Hei! Tällä videolla kerron, mikä on tämän verkkokurssin sisältö ja rakenne, miten etenet kurssilla, mitä vaihtoehtoja osaamisesi osoittamiseen sinulla on tällä kurssilla, sekä miten arvioimme osaamistasi. Et pääse tekemään ensimmäistä tehtävätestiä ennen kuin olet katsonut tämän infovideon läpi ja reagoinut interaktiivisiin kohtiin. Myöhemminkin voit palata tähän videoon, jos et enää muista vaikkapa millä pisteillä saa minkäkin arvosanan. Kaikki nämä kurssin videot ovat sellaisia, että kun Moodle kerran on kuitannut ne Hovisp-ikkunan sisällä katsotuiksi, niin sen jälkeen voit jatkossa videoita avatessasi klikata YouTuben logoa, ja YouTuben puolellahan voit kelata videoita edestakaisin ja katsoa vain sen pätkän, jonka haluat nähdä uudelleen. Meihin opettajiin saa ehdottomasti olla yhteydessä ja meiltä saa rohkeasti kysyä asioita ja pyytää neuvoja. Koska verkkokurssien opiskelijamäärät ovat suuret, toivoisin kuitenkin, että tsekkaat aina ensin, löytyisikö hakemasi info kurssin aloita tästä laatikosta tai tästä videosta. Jos ei löydy, sitten voit olla yhteydessä minuun tai Sarjoon. Tässä kaaviossa on esitetty, miten sinun on suunniteltu etenemään kurssilla. Katsot 8 oppituntivideota ja teet kuhunkin liittyvän pienen testin, jonka Moodle pisteyttää automaattisesti. Teet käyttöturvallisuustiedotetehtävän, jonka jompikumpi meistä opettajista lukee ja pisteyttää. Sen jälkeen pääset valitsemaan, haluatko osoittaa osaamistasi osallistumalla kurssikokeeseen, joka tehdään koulussa valvotusti, vai tahdotko mieluummin valita tehtävän annoista 5 projektitehtävää ja toteuttaa ne. Tässä siis yleiskuva. Kerron seuraavaksi vielä tarkemmin kustakin vaiheesta. Aloitat video-oppitunneilta, joita on 8. Niiden aiheet ovat valtakunnallisen opetussuunnitelman mukaiset ja ne on lueteltu tässä. Jokaisen otsikon alta löydät muistiinpanopohjan, oppituntivideon ja testin. Muistiinpanopohjaa sinun ei ole mikään pakko käyttää, mutta voit halutessasi hyödyntää sitä, kun teet oppituntivideon pohjalta muistiinpanot. Oppituntitestin tekeminen on tietenkin helpompaa, jos sinulla on muistiinpanoja käsillä. Jos tulet myöhemmin kurssin loppukokeeseen, niin siinä kokeessa muistiinpanoja ei saa käyttää, mutta tietenkin ne muistiinpanot voivat helpottaa kokeeseen valmistautumista. Katso nauhoittamani oppituntivideo ensimmäisellä kerralla Moodlen Hovisp-ikkunan sisällä. Sinun täytyy katsoa video kokonaan ja reagoida kaikkiin interaktiivisiin kohtiin. Ne Hovisp-videon sisälle upotetut interaktiiviset pikkutehtävät eivät varsinaisesti vaikuta mitenkään arvosanaasi, mutta ne täytyy tehdä, sillä muuten Moodle ei merkitse videota katsotuksi. Jos Moodle ei ole merkinnyt videota katsotuksi, se ei avaa sinulle oppituntiin liittyvää varsinaista testiä. Kuten aiemmin totesin, jos myöhemmin palaat videon toiseen kertaan, sitten sinun kannattaa klikata itsesi videon oikeasta alareunasta YouTuben puolelle. Siellä voit kelailla videota edestakaisin ja vaikkapa katsoa uudelleen vain jonkun tietyn kohdan, joka jäi ensimmäisellä katsomiskerralla epäselväksi. Kun Moodle on kuitannut video-oppitunnin suoritetuksi, se päästää sinut tekemään siihen liittyvän pienen testin. Testin voit tosiaan tehdä niin, että sinulla on muistiinpanot samalla esillä. Ensimmäiset 3 ja viimeiset 2 video-oppituntia liittyvät kemian peruskäsitteisiin ja kemikaaliturvallisuuteen. Niihin liittyvät testit ovat pääosin monivalinta, oikein kautta väärin ja yhdistelytehtäviä. Moodle arpoo kysymyksiä laatimastani kysymyspankista, joten sinun tehtäväsi voivat olla eri tehtäviä kuin kaverillasi. Kurssin keskivaiheilla video-oppituntit 4-6 liittyvät pitoisuuksien, ainemäärien ja konsentraatioiden
laskemiseen. Niihin liittyvät testit sisältävät paljon laskutehtäviä. Olen luonut kysymyksen, mutta Moodle arpoo kysymykseen lukuarvot ja laskee itse oikean vastauksen sille antamallani kaavalla. Koska Moodle arpoo sinulle eri luvut kuin kaverillesi, myös oikea vastaus on eri. Eli et voi suoraan kopioida vastauksia. Luonnontieteissä laskutehtävän vastauksen pitäisi aina sisältää lukuarvon lisäksi myös yksikkö. Ohjelman automaattisesti tarkastamissa tehtävissä yksiköissä tulee kuitenkin helposti pisteytyshankaluuksia, joten suurin osa laskutehtävistä on nyt sellaisia, että kysymyksessä on kerrottu, missä yksikössä vastauksen pitää olla, ja sinä syötät vastaukseksi pelkän lukuarvon, eli syötät vastaukseksi pelkkiä numeroita. Huomaa, että tehtävässä on myös kerrottu, mille tarkkuudelle vastaus täytyy pyöristää. Jos pyöristät väärin, et välttämättä saa pistettä muuten oikeasta vastauksesta. Kunkin testin saa tehdä Moodlessa vain yhden ainoan kerran. Muista, että testin lopuksi sinun täytyy painaa ensin lopeta tentti. Ja sitten vielä palauta kaikki ja lopeta. Sen jälkeen Moodle kertoo sinulle palautetta ja pistemääräsi. Koska kurssin kokonaispistemäärä on 300, niin yhden yksittäisen pisteen menetys jossakin testissä harvoin muuttaa loppuarvosnaa. Jos olet tulossa loppukokeeseen, niin testien tekeminen on tietysti hyvää harjoitusta siihen. Heti testin päättyessä kannattaakin tarkkaan katsoa läpi palaute ja etenkin omat virheet, jotta ei tee samantyyppisiä virheitä loppukokeessa. Valvotussa loppukokeessa, kun ei enää saa käyttää muistiinpanoja apuna, niin siellä yksittäisen tehtävän pistemäärä on suurempi. Valtakunnallisen opetussuunnitelman mukaan kaikkien täytyy oppia hyödyntämään kemikaalien käyttöturvallisuustiedotteita. Niinpä video-oppituntien jälkeen jokainen tekee käyttöturvallisuustiedotetehtävän, eli etsii netistä jonkun kemikaalin, ja mieluiten toki jonkun omaan alansa liittyvän kemikaalin, käyttöturvallisuustiedotteen ja esittelee sen. Tarkempi ohjeistus tähän tehtävään on tietenkin tehtävän omassa laatikossa Moodlessa. Tässä vaiheessa sanon vain, että tehtävää ei ole tarkoitus tehdä vain kopioimalla tekstipätkiä. Tehtävää ei saa myöskään tehdä yhdessä kaverin kanssa, vaan tehtävän täytyy olla todistettavasti ikiomalla luovalla tyylilläsi tehty. On erilaisia tapoja, joilla voit esitellä käyttöturvallisuustiedotteen ydinkohdat niin, että me opettajat tehtävää arvioidessamme näemme, että olet tehnyt tehtävän ihan itse. Voit esimerkiksi piirtää, valokuvata tai videoida, kunhan näytät omat kasvosi tai vähintäänkin liität mukaan nimikirjoituksesi niin, että se on alun perin kuvassa mukana eikä sitä ole lisätty digitaalisesti jälkikäteen. Työsi ei myöskään saa muistuttaa liikaa kenenkään toisen opiskelijan työtä. Tarkemmat ohjeet käyttöturvallisuustiedotetehtävään ovat tehtävän oman otsikon alla. Sitten kun video-oppitunnit ja käyttöturvallisuustiedotetehtävä on suoritettu, sinun on aika päättää, haluatko osallistua kurssikokeeseen vai tehdä 5 projektia. Jos videoissa esitetyt asiat ovat tuntuneet sinusta tutuilta ja helpoilta ja pääset hyvin paikalle koululle johonkin koeaikaan, sinun saattaa olla helpointa käydä näyttämässä osaamisesi kokeella. Jos taas teorian pänttäämisen sijaan mieluummin sovellat asioita touhuamalla jotain käytännössä kotona tai työpaikalla, ja jos itsesi valokuvaaminen tai videoiminen touhuamassa ei ole sinulle vieras ajatus, niin voit kokeen sijasta osoittaa osaamistasi projektitehtävillä. Kokeeseen ei saa tulla ilmoittautumatta etukäteen. Ilmoittautumista varten Moodlessa on ajanvaraustoiminto,
mutta siihen kenttään ei pääse, ellei ole ensin tehnyt kaikkia edeltäviä tehtäviä. Eli ensin pitää tehdä kaikki tehtävät, sen jälkeen pääsee valitsemaan tarjolla olevista koeajoista. Se ajanvaraus on säädetty niin, että jos koetta varten on varattu vaikkapa 25 hengen luokkatila, niin silloin kokeeseen voi ilmoittautua korkeintaan 25 henkilöä. Eli on mahdollista, että koeajat puukataan täyteen. Siinä tapauksessa luomme kyllä lisää koeaikoja. Nythän tilanne on se, että kurssille pystyy ilmoittautumaan mukaan pitkin matkaa, joten emme vielä tiedä, mikä on tämän kurssin lopullinen osallistujamäärä, emmekä me tiedä, kuinka moni valitsee kokeen ja kuinka moni projektit, emmekä myöskään tiedä, mikä mahtaa olla se kuukausi, jona olisi eniten kokeen tekijöitä. Emme siis ole voineet täysin ennakoida, kuinka monta koetilaisuutta täytyy varata ja milloin. Eli me seuraamme sitä tilannetta Moodlessa ja luomme tarvittaessa uusia koeaikoja pitkin lukuvuotta myös kysynnän mukaan. Siis, jos olisit ilmoittautumassa kokeeseen ja huomaisit, ettei mihinkään lähiaikojen kokeista enää mahdu mukaan, niin silloin todennäköisesti me opettajat kyllä myös huomaisimme kokeiden täyttyneen ja kävisimme mahdollisuuksien mukaan avaamassa joitain lisäaikoja tarjolle. Jos et sitten jostain syystä olekaan itse tulossa kokeeseen alun perin suunnittelemaasi aikaan, niin peru ilmoittautumisesi Moodlessa. Näin paikka vapautuu jollekulle toiselle. Osa koetilaisuuksista pidetään Omnian Kirkkokadun toimipisteessä. Osa Leppävaaran toimipisteessä. Katso siis ilmoittautuessasi tarkkaan, että koe on paikassa, johon pääset tulemaan. Koetta ei ole mahdollisuutta tehdä etänä, vaan sen voi tehdä ainoastaan valvotusti paikan päällä. Jos sinun ei ole mahdollista tehdä koetta arkena virka-aikaan koulussa, niin sitten et yksinkertaisesti voi valita koetta suoritustavaksi, vaan teet sen sijaan projektit. Projektit pystyy tekemään täysin etänä. Loppukoetilaisuus on sellainen, että Moodleen ilmestyy siksi kokeen ajaksi esille koelinkki, johon sisäänkirjautumiseen saat salasanan koetta valvovalta opettajalta. Kurssikoe siis tehdään Moodlessa niin kuin sitä edeltävät testitkin, mutta ero on se, että sinulla ei saa olla käytössä muistiinpanoja tai mitään muutakaan materiaalia, vaan opettaja valvoo selkäsi takana, että et keksi vastauksia muualta kuin omasta päästäsi. Jos koetta valvova opettaja ei tunne sinua ennestään muilta kursseilta, niin varaudu todistamaan henkilöllisyytesi kokeessa. Loppukokeeseen ei tarvitse lainkaan osallistua, jos valitsee sen sijaan projektitehtävät. Projektitehtävien tehtävän annot ja ohjeet löydät Moodlesta projektit-otsikon alta. Siellä on peräti 35 vaihtoehtoa, joista valitset 5. Ne projektit ovat 7 paketissa, joiden otsikot auttavat sinua valitsemaan omaan alasi liittyvän tai muuten kiinnostavan teeman projekteillesi. Voit kuitenkin vapaasti myös miksata paketteja, eli sinun ei ole pakko tehdä mistään paketista kaikkia 5 tehtävää, vaan voit valita projektitehtäviä myös sieltä täältä eri otsikoiden alta, kunhan vain teet yhteensä 5 projektia. Niiden 35 vaihtoehdon joukossa on varmasti sellaisia, joita et pysty toteuttamaan kotoasi löytyvin ainein. Et valitse sellaisia. Löydät ihan varmasti niiden 35 tehtävän joukosta myös 5 sellaista, jotka pystyt tekemään käytettävissäsi olevin välinein. Eli kun vaikkapa kylpypommiprojektissa tarvitaan ruokasoodaa ja sitruunahappoa, niin jos sinulla ei ole ruokasoodaa ja sitruunahappoa, niin et tee kylpypommia, vaan valitset tilalle jonkun muun homman.
Eli projektiksi ei kelpaa mikään sellainen, että selität videolla, että minulla ei nyt tässä ole niitä ja näitä, mutta kuvitellaanpa, että olisi. Kun jonkun projektin teet sen kunnolla juuri tehtävänannossa kuvatulla tavalla. Sinulla on omiin videoihisi ja muihin tuotoksisi tekijän oikeudet, eli emme näytä videoitasi muille opiskelijoille tai muuta vastaavaa. Toisaalta sinun tulee myös kunnioittaa muiden tekijänoikeuksia. Sinun täytyy dokumentoida omat tekemisesi niin, että on selvää, että olet tehnyt projektisi ihan itse, etkä kopioinut niitä jostakin. Siksi on tärkeää, että näemme videoilla kasvosi ja kuulemme äänesi. Kurssilla keräillään pisteitä. 8 oppituntitestin pisteet tulevat näkyviin reaaliaikaisesti, koska Moodle pisteyttää ne automaattisesti. Käyttöturvallisuustiedotetehtävästä, samoin kuin projekteista, tulee pisteet näkyviin sitä mukaan, kun jompikumpi opettajista ehtii arvioida esityksiä. Kurssikokeessa on sekä Moodlen automaattisesti pisteyttämiä osioita että avoimia tehtäviä, jotka opettaja lukee ja pisteyttää. Pisteytystä on painotettu niin, että 2/3 arvosanan vaikuttavista pisteistä tulee joko kurssikokeesta tai projekteista. Muutkin osiot on kuitenkin suoritettava. Et voi esimerkiksi tehdä pelkkiä projekteja, vaan video-oppitunteihin liittyvien testien ja käyttöturvallisuustiedotetehtävän on myös oltava tehtynä ennen kuin annamme sinulle arvosanan. Maksimipistemäärä on 300. Tarvitset vähintään 120 pistettä, jotta kurssi on ylipäänsä läpi. 250 pisteellä saat kiitettävän arvosanan. Jos olet tehnyt kaikki 3 osiota, mutta kokonaipistemääräsi ei riitä kurssin läpäisyyn, sovit jommankumman opettajan kanssa, miten täydennät suoritustasi. Jos olet tehnyt kaikki 3 osiota, mutta arvosanasi jää alle tavoittelemasi, sovit jommankumman opettajan kanssa, miten korotat arvosanaasi. Meillä on silloin tällöin Teamsissa verkkokurssin tukiaika, jolloin jompikumpi meistä opettajista päivystää siellä. Voit silloin ilmestyä linjoille, jos sinulla on jotain kysyttävää. Aikataulut ja linkit Teamsiin löytyvät Moodlen uutiset-osiosta. Teitä on tällä kurssilla opiskelijoita Omnian kaikista eri toimipisteistä, joten en voi antaa yksityiskohtaista yleisohjetta siitä, keneltä juuri sinä voit saada tukea omassa toimipisteessäsi. Minä itse päivystän viikoittain Leppävaaran toimipisteen Ytöjotsissa. Muissa toimipisteissä on kollegoitani. Voit joka tapauksessa mennä omaan Ytöjotsisi käyvään silloin, kun siellä on joku kemian opettaja. Kun sitten seuraat ja suunnittelet opintojasi Wilmassa, niin huomaathan, että tällä kemian verkkokurssilla ei tehdä koko fysikaalista kemialliset ilmiöt ja niin edelleen pakettia. Kun aikanaan merkitsimme sinulle arvosanan kemiasta, niin jos Wilmassa on jo valmiina fysiikan osion arvosana, niin siinä tapauksessa laskemme fysiikan ja kemian arvosanoista keskiarvon ja merkitsemme sen näkyviin fysiikan ja kemian kokonaisarvosanan kohdalle. Jos taas et ole vielä tehnyt fysiikan osiota, niin näet kemian arvosanasi vain Wilman opinnot välilehden suoritukset painikkeen takaa. Sitten, kun olet tehnyt fysiikan osion joko erillisellä verkkokurssilla tai lähiopetuksessa, tai miten nyt teetkään, niin sitten fysiikan opettaja laittaessaan fysiikan arvosanaa huomaa, että kemiastahan on jo arvosana valmiina, ja hän sitten siinä tapauksessa merkitsee fyken kokonaisarvosanan. Eipä sitten muuta kuin tsemppiä. Toivottavasti viihdyttävän kurssin parissa
ja saavutat kemian opinnoillesi asettamiasi tavoitteita.